Olet luonut henkilöstösi jo suuren innostuksen osallistamalla sen prosessiin. Miten strategian toimeenpano sitten käynnistetään? Tee robusti käynnistys. Entä miten strategiset kehitysprojektit viedään tehokkaasti maaliin? Strategiaa pitää johtaa. Ensinnäkin tarvitset viritetyn kokousstruktuurin säännöllisille johtamiskokouksille. Voit lyhentää kokouksia ja tehdä johtamisesta ketterää. Toiseksi tarvitset tehokkaan resurssoinnin. Tavoitteet pitää vastuuttaa ja aikaa vapauttaa täysin kuormitetuilta avainresursseilta. Strategisen tavoitteen purku konkretian tulee laatia nopeasti. Luo työpino ja ota siitä ketterästi työ toteutettavaksi seuraavalle sprintille. Ja johtamisen välineet kannattaa päivittää. Oikea rakenne ja tilanteen visualisointi antaa aivan toisenlaista potkua toteutukselle. Ja tarvitaan myös rahoitus muutostyölle. Tarvittavat investoinnit pitää priorisoida. Strategiatyön kaikki kuusi avainta siis tarvitaan. Muuten ei strategia lennä. Nähdään taas pian.